Moikka! Ois pip aika herätä, koska sulla olisi tänään kuule koulupäivä. Ja nyt sinä senkin pip ois parempi nousta. Koska mäkään en haluaisi olla tässä tekemässä tätä mun työtä, johon sä oot pakottanut. Päätit ostaa mut kaupasta ja sitten vielä pistät joku herätyksen mun. Et nyt voit pip alkaa herätä jo. Haista pip nyt oikeesti. Entä jos mä en vaan herään, jos sä pitäisit sun pienen suusi kiinni vielä hetken aikaa. 5 minuuttia. Anteeksi, mitä? Kai sä tajut, mä oon vaivattu kello 5 herättämään sut, kun sä päätit laittaa kello 5 herätyksen. Mutta ei, kun vielä 5 minuutin torkutus. Nyt mä joudun vielä uudestaan vai? Ja sitten kuitenkin oot sillä, että no vielä 5 minuuttia, vielä. Ja sitten kello onkin jo niin paljon, että sun pitäisi alkaa lähteä kouluun. Sitten sä huudat mulle, että kettu sä et herättänyt. Että kiitti vaan kuule. Niin mä en oo sit antamassa sulle sitä torkutusta, jonka sä nyt niin kovasti haluaisit. Älä jaksa. Nyt se 5 minuuttia, sit mä herään. Ok, tää on työs, tee sun työs nyt vaan. Selvä sitten. No niin, nyt on mennyt taas 5 minuuttia, sä lupasit sä nouset, nyt nouse ylös. No, kello on vasta kuitenkin 5:05. Enköhän mä kuule kerke ihan hyvin. Niin pistä se nyt vielä hetkeksi pois. 5 minuuttia vielä. Vai että taas se 5 minuuttia sä lupasit mulle. No, selvä sitten. Kerta niin sä haluat. Ei oikeesti. Pip! Nyt vaan tee mitä mä käskän, mun nukkuu. 5 minuutin kuluttua. Elikkä siis tunnin kuluttua. Ai että tuli nukuttua taas hyvät unet. Mä en muistakaan milloin viimeksi noin hyvät unet kyllä nukkunut. Mut ei se varmaan auta kun alkaa tehdä kuule aamuhommia. Kello on kuitenkin jotain ehkä 10:05. Joo, mitä se kello on muuten olikaan? Anteeksi, mitä? Herätyskello. Kello on jo yli 6. Mulla alkaa koulu 5 minuutin kuluttua. Sun piti herättää mut. Omapa on vikas. Palkkasit mut.